Noniin, morjesta vaan kaikille. Se oli just tässä, kuten huomasitte, niin mä otin lisää kahvia. Tänään mulla on pikkasen asiaa. Multa pyydettiin vlogia jostain aiheesta ja kysyin sitten, että millä aiheella mennään. No ketään en sanonut yhtään mitään. Joten nyt mä voin ottaa tän mun hatun pois. Ja lähdetään vähän kertoilee sellaisesta asiasta kuin kiusaaminen. Vähän paska juttu, mutta joskus huonoistakin asioista pitää puhua. Ja mun mielestä kiusaaminen on hyvä teema mun kohdalla, koska mua on nyt kiusattu 3 vuotta. 3 vuotta on kiusattu. Ei, 3 vuotta. No, unohtakaa äsken. Ei 3 vuotta. Paljon enemmän. 3 kertaa 3 vuotta. 9 vuotta on kiusattu. Ja moni on niinku, että ei siinä nyt mitään. Ja kiusaaminen on yleensä sellaista, niinku, että ei sen tarvi olla sellaista, että potkitaan jotain päähän. Esimerkiksi minä olen semmonen. Mua ei ole potkittu päähän. Ainakaan pahasti. Ja okei, lähdetään siitä. No jos mä selitän mitä mulla on käynyt. Tai mun historian niin sanotusti kouluajoista. Eli mun kiusaaminen alkoi siinä ykkösluokalla. Se on aina vähän silleen, että jotkut ykkösluokalla on ne bossit, jotka nousee sieltä luokasta. Ja sitten ne normaalit muut, jotka seuraa. Ja sitten on ne muutama, jota potkitaan. Ja syystä tai toisesta mä olin sitten se, jota alettiin kiusaamaan. Ja tää kiusaaminen ei ikinä ollut niinku semmoista niinku konkreettista potkimista, ei ainakaan pahasti. Että niinku enemmänkin painottu tällaiselle sanalliselle puolelle. Ja plus sitten isompi osa tästä, isompi kuin sanallinen, niin oli tää syrjintä. Eli mua on syrjitty aika paljon. Ja se oli ehkä se isoin ongelma siinä jutussa. Mutta lähdetään nyt kertaamaan. Näistä on aina mukava puhua, koska ne ei haittaa mua enää. Eli ykkösellä mä menin kouluun. Mä olin silloin vielä messissä tässä jutussa. Nyt joku tuli kotiin. Tiedän sen, että joku tuli kotiin. Mut kuitenkin mä olin messissä siinä jutussa vielä ykkösellä. Ja kakkosella viimeistään niin se alkoi vähän potkimaan. Päähän se juttu. Alettiin hiukan syrjimään silleen, että mene pois ja ei me oteta sua tähän ja silleen niin kuin normaalisti ala-asteen meininki. Ja sit se vähän siitä eteni 9. luokalla. Mulla oli niinku semmosia ihmeellisiä juttuja, mistä mua kiusattiin. Ja siis löydettiin semmosia ihmeellisiä syitä. Niinku mä en ollut mitenkään poikkeava tapaus silleen, että mä pidin jostain ihmeellisestä epämääräisestä. Ja silleen, tossa on sulla kahvi, jos sä haluat. Joo, eli mun broidi tuli kotiin. Ja mulla oli silleen, että niinku se kiusaaminen vähän painottu sitten siihen, että ei oteta mukaan ja silleen. Eli se vähän häiritsi sitä hommaa. Sitten mulla oli niinku enemmänkin sellaisia, mä harrastin kyllä ihan putista. Okei, no se tuli vasta 5. luokalla kuvioihin, sitä enemmän harrastanut hirveästi mitään. Mä olin vähän semmonen pimennossa elävä, tai en mä pimennossa elänyt, mutta siis mä en harrastanut mitään, niinku missään joukkueessa tai mitään, että mun veli tossa nyt esimerkiksi, niin se on just siinä. Se on 11V. Se on harrastanut 4 vuotta, 5 vuotta, 5-vuotiaasta futista, 6 vuotta. Niin se on vähän eri juttu mennä silloin siihen mukaan kuin nyt, silloin kun mä menin mukaan. Mut kuitenkin siitä alettiin vähän vittuilemaan. Siis mä en ollut hirveä, tai olin mä hyvä urheilussa. Silleen, mut en ehkä joukkueella edes, et niinku, miten sen sanois, mut kuitenkin kiusattiin ja sitten alettiin niinku, miten se sanois, syrjimään ja tälleen, sit se syrjintä vähän silleen
kasautui. Mutta se ainoa homma mikä siinä oli, niin joku olisi mennyt, niin mä en ole niinku ikinä ollut koulusta pois sen takia, että mä oon syrjitty. Tai että mulla on niinku perseestä mennä kouluun, koska mua kiusaa. Eli mulla ei ikinä ollut niinku semmonen olo, että, niinku, että mä haluan mennä kouluun, koska joku kiusaa. Ja no sit kun meillä oli niitä kiusaajia siellä luokassa, niin ei siinä mitään. Mentiin yläasteelle. Mä vähän niinku tarkoituksella valitsin 2 syystä. Mä valitsin urheiluluokan. Eli olen siis urheilulinjalla kun pitää olla yläasteen. Ja yksi syy miksi mä hain sinne oli silleen, että mä tykkäsin aika paljon liikunnasta silloin. Ja se oli aika mukavaa, että mä... Niin. Sitten toinen syy oli pitkälti se, että ne, jotka mua kiusas, ne ei niinku oikein panostanut urheiluun kunnolla. Ja tälleen, niin mä niinku pääsin sitten niistä niin sanotusti eroon, että hei, koijaa mua sitten siellä. Okei, no niihin kuului testejä ja tällaisia, eli mua kiusattiin aika pitkälti niinku asioista, siis silleen niinku kiusateltiin ja nimiteltiin ja mitä kaikkea, mutta kuitenkin niin esimerkiksi testeistä. Eli meillä oli liikuntalinjan testit siinä ennen kuin päästiin sinne totta kai. Ja sitten ne testit, ei mennyt kovin hyvin ne testit, mä voin kertoa. Niin kuin jälkeenpäin ajattelee, niin ei mennyt hirveän hyvin. Ja mä sain sen lapun sitten kotiin, että joo, että sut on nyt valittu tänne urheilulinjalle. Ja no mä olin sitten ihan niinku, että jes, pääsinpäs urheilulinjalle ja tälleen. Niin. Siinä ei ollut mitään pistemääriä tai mitään muuta. Siinä oli vaan, että sut on hyväksytty ja sit siinä oli meidän rehtorin allekirjoitus, mitä kaikkea. Mä en nyt ihan tarkalleen muista, mitä se lapus oli, mutta sen mä muistan, että siinä ei ainakaan ollut pistemääriä, että millä sinne pääsee. Ja eli näin. Ja mä menin sinne yläkouluun yläasteelle, niin sen jälkeen, 2 viikkoa sen jälkeen, niin mulla alettiin selittämään jotain siitä, että sä oot päässyt 0,5 pisteellä sisään. Älä mene sinne nyt. Älä nyt jaksa. Niin, no joo, mä selitän mun broidille nyt. Mutta niin, älä nyt mene sinne, kun mä sanoin. No, siksi. No, mut se on ihan sekaisin. Ihan sama. Joo, jatketaan tätä. Mä nyt vähän, tää on aina perseestä, kun alkaa sotiminen. Yksi ärsyttää. Kuitenkin, niin ne alkoi selittää jotain sellaista, että niinku, että joo, että 0,5 pisteellä pääsit sisään. Kuten mä sanoin, niin siinä lapussa ei ollut ainuttakaan pistettä. B. Jos siinä lapussa olisi ollut pisteitä, niin mäkään en ole muistanut niitä, joten mä en ole kertonut niitä kenellekään. Ja C. Jos siinä olisi ollut ne pisteet, niin kukaan muu ei ole nähnyt sitä lappua missään. Niin tää tuntuu aika huvittavalta silloin, että joo, että sä oot saanut niin ja niin monta pistettä. Eli he tiesi niinku paremmin, että mitä pisteitä mä oon saanut. Alkoi siitä sitten vittuille. Siitä on vittuiltu koko aika. Ja tälleen. Sitten tuli jotain just silleen, että kun se motivaatio laski siihen urheiluun silleen aika säännöllisiä väliä. Että mä pelasin futista silloin, mä pelasin. Ja sitten sielläkin oli vähän sellaista vittuilun tynkää siellä joukkueessa ja ei oikein. Mä en ollut hyvä pelaamaan, koska mä en ollut edelleenkään pelannut hirveästi futista ja mä en niinku oikein, no miten se nyt sanoisi, en mä tiedä. Mut kuitenkaan en ollut kovin hyvä. Ja et sielläkin oli semmonen vähän vittuiluilmapiiri ja mutta se oli sillä aika rentoa läppää, paitsi kyllä mua sit sielläkin kiusattiin. Mut niin, joka tapauksessa niin se oli vähän semmonen juttu, että sekin vähän kolahti. Näitte mun hienot käden. Ja se vaan, että niinku, et mulla on ainoa juttu, kuten mä ehkä jo sanoin, mä en ole ihan varma, tää on sattu parin kertaan tätä videoa. Niin kuten mä jo vähän sanoin, niin mä en usko, että mulla olisi ollut niinku, miten se sanois, sellaista
niinku hyvää selviytymis niinku ennustetta. Jos mulla ei olisi ollut hyvä huumorintaju. Mulla on oikeesti tosi hyvä huumorintaju. Siis silleen, että mä niinku... Niin, no siis, tai mä otan asiat yleensä vitsenä. Jos mun sanotaan, että haista paska, niin so what? Kun joku toinen kaveri, esimerkiksi yksi mun kaveri, se on vähän tosi kompi kaveri. Hän sanoi, että häntä on kiusattu 3 vuotta. Se johtuu pitkälti, että hänellä on yksi juttu, miksi hän ottaa kaiken vähän tosissaan. Tälleen, niin hän oli melkein ihan niinku kuitti siitä. Mutta mä en ollut, koska mua ei kiinnostanut mitä muuta ajatteli periaatteessa. Mä menin sitten vaan itse omia polkuja. Ja se, mitä muuta ajattelin, niin se oli vaan niinku so what. Ja niin. Et sielläkin se vähän syrjintään muuttui, koska mä en ollut hyvä urheilussa. Ja sit just liikuttiin niinku urheilu- ja futisluokka oli niinku kimpassa, niin liikuttiin vähän niitten kanssa sitten. Ja sit kun mä en ollut tietenkään hirveän hyvä urheilussa enää siihen aikaan, niin no okei. Mä en nyt voi sanoa, että mä oon ollut mikään lahjakas ikinä urheilussa, mutta juoksussa mä oon ollut aina hyvä. Niin. Sitten liikuttiin niitten kanssa, niin se vähän laski sitä mun arvoa sielläkin. Ja sitten just se, että mun kiinnostuksen kohteet muuttu siinä joskus 8. luokan aikana. Et mulla tuli niinku niitä konsolipelejä messiin. Mä sain jouluna 2010 pleikkari. Mä sain aika myöhään kaikki konsolit tälleen, että mä en ollut ihan pienestä pitää silleen mennessä konsoleitten perässä, että mä olin kyllä niinku urheillut. Porukat on patistanut urheilemaan, mutta sit se vähän jäi. Niin se vähän sit söi sitä niin sanottua arvostusta siinä ja alettiin sitten syrjimään. Mutta ei siitä sen enempää. Ja sitten. Okei. Nyt me voidaan puhua 8. ja 9. luokan taitteesta kesä 2011. Mulle tuli kaveri, mun lapsuuden kaveri, siis mä oon asunut Salossa. Ja meille tuli sieltä yksi kaveri. Olisiko se nyt ollut täällä sitten jonkun 4 päivää? No se ei ole oleellista. Kauan se on oli täällä, mutta se tuli tänne. Sitten se ajatteli, että joo, että hänellä on tällainen YouTube-kanava. Et mä en ollut YouTubesta silleen hiukan kuullut mitään. Ja sit ainoa asia, mitä mä olin joskus pienempänä silloin, kun mä en tiennyt vielä oikein mikä on YouTube. Eli joskus 6-vuotiaana. Se oli jotenkin mun mielestä niin outo paikka. Eli sitä ennen mä olin kyllä kattonut videoita sieltä, mutta mä en ollut niinku ajatellut, että mä teen sinne videoita. Kaveri tulee tänne, että nyt aloitetaan tekemään video. Että hän tekee tällaisen video, että hän on nyt täällä sun kanssa. Mä sanoin sitten, että no ihan sama, tehdään vaan. Ja tää video löytyy YouTubesta vieläkin. Sen nimi on Turku Touring 2011. Lindi, Feet, Juhis ja FT. Eli Feet lyhennettynä. Juhis. Ja tää video sai melkoiset näyttökerrat. Siinä on nyt 1300 näyttökertaa. Ja miinusta on ihan törkeästi. Siis niinku tällaisia. Ja te voitte katsoa niitä kommentteja. Ja mä voin kertoa, että aika suurin osa niistä kommenteista on just niitten äijien, jotka kiusas mua ala-asteella ja yläasteella. Ne on niinku oikeesti. Mä vaan nauroin sitä, kun mä katoin, niin siellä on ainoastaan niinku suurin piirtein niitä tyyppejä, jotka kiusas mua. Mut se ei enää siinä vaiheessa haitannut mua yhtä. Mä olin silleen, että nyt ihan sama. Tehtiin video ja sit just se, että siitäkin alettiin sit jo kiusaamaan, että se teitte ihan niinku tahallas ja tarkoituksella ja tälleen. Niin mä olin sitten, että niin varmaan kuvitelkaa te vaan niin. Ja sitä alettiin sitten, mut vuosi sen jälkeen, kun me oltiin tehty se. No ei ihan vuotta. Eli nyt oltiin kesässä 2011, niin kevät-talvella 2012, kun mä olin 9-luokan loppua käymässä, niin mä ajattelin, että mä alan nyt sitten tekemään näitä pelivideoita. Eli mulla on 3 kanavaa YouTubessa. Mä aloitin semmosella kuin Semi Pro Gaming 23. Se oli jo silloin, kun me tehtiin sen mun kaverin kanssa se video. Mutta niin, jatketaan. Sinne mä tein pari videoa. Ja oli enimmäkseen tällaisia ihmeklippejä.
itse asiassa me tehtiin se ensimmäinen video sinne tämän mun kaverin kanssa. Niinku pelivideo. Ja kuitenkin niin niistä alettiin sitten kiusaamaan ja valittamaan ja vähän vittuilemaan ja silleen. Sitten mä ajattelin, että ei tää YouTube on mun juttu. Mut kertokaa te, että niinku, mun mielestä jos mä olisin lopettanut siihen, niin mä en olisi tehnyt montaa asiaa mun elämässä, jos mä olisin lopettanut siihen, että muut olisi haukkunut mua. Et sen takia, että muut haukkuu, niin mä lopetan jotain. Esimerkiksi mua haukuttiin koko ajan, kun mä pelasin futista. Mua haukuttiin paskaksi. Ja esimerkiksi mun kunto ei olisi tässä, jos mä en olisi pelannut joskus futista. Ja niin. Eli se, vaikka mua on kiusattu, niin ei se haitannut mua. Ja taas muuten jäi juhispohjat. Just sentin pohjat aina jää. Niin palataan tähän nyt niin se vaan, että mua alettiin niistä videoistakin kiusaamaan jo. Mut sitten kun porukka huomasi, että mua ei taaskaan kiinnosta yhtään mitä ne ajattelee negatiivisesti. Niin meni kuukausi, meni 2. Niin kesäloman jälkeen, tai ennen kesälomaa, just ennen kuin päästiin, ja porukka alkoi oikeasti kysymään, että milloin sä teet taas videoita, että ne on niinku huvittavia, katsottavia ja silleen. Sitten mä olin silleen, että joo, okei, että aletaan katsoa. Silloin kesällä mä chillasin, mä en tehnyt oikein mitään ihmeellistä, mut sit mä aloin niinku tekemään niitä videoita silleen jotenkin suhteellisesti. Eli silloin lähti juhis 1123. Ja niin, että niistä videoistakin on alettu. Itse asiassa jos se mua olisi pilkattu, niin mä en olisi varmaan aloittanut videoita. Että se on niinku ihan hieno juttu mun mielestä. Eli mua on niinku haukuttu, syrjitty, tälleen, mutta yksi juttu, miksi mä oon niinku selvinnyt tästä jutusta on, että mulla on helvetin hyvä huumori, tai ymmärrän siis sitä, ja sitten se, että mä osaan nauraa itselleni. Sen huomasin, että kun mä menin nyt tänne lukioon, mä pääsin luostarivuoreen, niin keskiarvoraja oli sen verran korkea, 8,75. Et sinne ei päässyt kuin 2, tai päässyt, mä en tiedä, ei varmaan moni hakenutkaan, mutta siis sinne tuli 2 kupittaalta mun lisäksi. Ja sen jälkeen mua ei ole hirveästi kiusattu. Tai sanotaanko vaikka näin, että se on vähentynyt aika paljon, että harrastin vielä futista siinä sen vajaa puoli vuotta, kun menin lukioon, mutta sitten mä lopetin, niin se oli aika suuri osa meidän joukkuekavereista oli siellä, niin se oli vähän semmoista juttua, että joukkueessa meillä oli sitten vähän enemmän kettuilua ja valmentajakin kettuili mulle ja se oli vähän semmoista huvittavaa, että aina kun mä menin peliin, niin valmentajat suurin piirtein sanoi, että kato Juhis on päässyt, jättänyt sen virtuaalisotakirveen nurkkaan ja tullut pelaamaan. Se oli erittäin mukavaa ja hauskaa siihen asti silloin. Mutta nyt jälkeenpäin, kun mä oon puhunut niiden mun joukkuekavereiden kanssa tuossa koulussa, niin mä oon huomannut, että kuulen, että mun valmentaja katsoo mun videoita. Että jos sä katsot tätä nyt, niin terve vaan, terveiset sinne. Mutta niin se on aika huvittavaa, että jos häntä kiinnostaa, niin tää sujuu paremmin kuin hyvin tää mun juttu. Että niin. Et mä tiedä, mutta kiusaaminen yleensä on aika paska juttu. Pääsin siitä yli vaan sillä, että mä suhtauduin positiivisesti eikä kiinnostanut mitä muut sanoo. Mä tein sitä mikä on niinku kivaa, mukavaa, silleen niinku itse. Et jos sua kiusataan siellä, kun sä katsot tätä videoa, niin jos sä pystyt siihen, niin suhtaudu positiivisella asenteella. Ja mieti sitä, että niillä toisilla ei ole mitään muuta tekemistä kuin polkea sua. Niin suhtaudu sillä, että jos se on niiden ainoa huvi, niin anna niiden tehdä sitä, jos sä vaan pystyt siihen. Mutta jos et sä pysty, niin koita hommata jostain joku juttu, millä sä saat sille tukea tai apua tai jotain muuta vastaavaa, jos sä sitä tarvit. Mut siis oikeesti mä selvisin, mä en hirveästi apua saanut. Okei, en mä sitä kyllä pyytänytkään. Mä oon oikein kiinnostanut se, että mitä. Koska opettajat on just semmosia, että
niin kun opettajalle sanoo, että mua kiusataan, niin se on, että voi. Mitäs sitten pitäisi tehdä? Niin. Ei vaan toimi. Niin mieluummin silleen. Mut hei, mä oon tässä. Selvisin 9 vuotta kiusattu. Selvisin. Mä tiedän, että nyt joku niistä, tai melkein kaikki ne mun kiusaajat kattoo tämän videon. Mä tiedän sen. Terveisiä vaan teillekin. Tiedätte tasan tarkkaan, ketä mä tarkoitan. Mutta okei. Mä en pärjännyt ihmisten kanssa. Mä pärjään kaikkien ihmisten kanssa. Pidin mä niistä, niin jos niiden kanssa täytyy jotain tehdä, niin mä pärjään niiden kanssa. Se on mun mielestä niin kuin se, mitä täytyy osata. Ja mä arvostan sitä itsessäni kanssa erittäin paljon, että mä en sulkeutunut omaan maailmaan, että mä en nyt voi tehdä tätä, koska noikin on tässä. Niin mun mielestä se oli hienoa. Pystyin siihen. Mutta niin. Ja tosiaankin lukio on nyt ihan jees. Sillä. No mutta en mä tiedä. Tämä on pitkä ja sekava tämmönen juttu. Toivottavasti saitte jotain irti, jos nyt edes loppuun jaksatte kattoa. Eli niin. Nyt vielä pikaista updatea, koska kaikki aina seuraa mun kumpaakin kanavaa, eiks niin? Niin pelikanavalla mä en tiedä milloin mä teen mitä ja koska mulla ei nyt oo oikein mitään. Mutta hei, en mä tiedä. Ei mulla varmaan muuta. Mä oon selittänyt tossa vaikka kuinka kauan. Kahvi on mennyt koko saakelin pullon. Tai toi kannullinen, kuten näkyy. Se siinä on kaikki. Mut kuitenkin. Niin toivottavasti saitte jotain irti ja silleen. Eli mutta ei siis kannata silleen miettiä, että nyt ei kannata ärsyttää, ei kannata, että se ottaa heti nokkiinsa. Mä en oo semmonen ihminen. Jos mua ärsyttää, jos mulle vittuillaan, niin sit anna vaan olla, että ei siinä mitään. Mutta niin. Tässä on Juhis. Ja mä oon voittanut nyt sen, mitä jotkut aina sanoo, että sitä ei voi voittaa, ja mun käsi heiluu ihan törkeästi, sori. Ja niin. Mut en mä usko, että mulla mitään hirveästi muuta. Kai. Mutta toivottavasti saitte jotain irti. Mutta nähdään ensi videossa. Morjes.